tässä se enkeli oli tässä, kun tossahan se on. Tossahan se on, eikä tässä ole mitään jälkeä. Tässä on tää polku ja Satu seisoo siinä. Tässä katsotaan tästä enkelistä, kato nyt. Satu, tuu pois, että saadaan siitä enkelistä kuva. No mene sä ensin, niin mä otan kuva sitten videolla. Näkyyköhän se tästä, kun paistaa aurinko?